talks and fight. Thank you.
Ja.
Ai ai ai, nyt tää kyllä paha. Ajautuu liikaa tänne vasempaan. Vittu taas kivi! Kivi! Ai niin, joo, niinhän se on nyt. Onko sulla... Ja pääsemme meillä vaan kunnolla. Emme siis tyhjentäneet ja pakanneet lautteja, vaan kannoimme ne täytettyinä. Välillä kannoimme tavaroita rantakivikoissa ja välillä melkoissa ryteikössä.